yksi mielenkiintoinen. Varmasti myöskin mikkeliläiset tämä mielenkiintoinen tilanne on tietysti seurata tuo Topi Keskisen siirtokuvio. Tähän nyt huhutaan. Tämä kovasti on huhuttu tuonne. Katsotaan tämä tilanne ensin. Se syntyy vähän varkaan nokikkaan. Ollaan siellä piiraista vastaan ja MP tekee nopean avausmaalin tähän kamppailuun. Ja on muuten sitten salama alku vieraille tuon kahden viikon tauon jälkeen. 0-1 Aapo Hyppönen. Nyt nukkuu kyllä kotijoukkueen puolustus. Aivan on kantapäillään siellä muun muassa Matteus ja Hyppönen karkaa läpi. Haatajalta karkaa pallo. Pallo sieltä jalan alta heitoksia. Jälleen lähtee äräkästi prässäämään vierasjoukkue. Erittäin hyvää pelaamista nyt vierailta. Tuleeko tästä jopa toinen maali? Hyvä laukauskin tulee, mutta Piiraisen hyvä torjunta seuraa tätä laukausta. Haataja chippaa sinne boksin sisään. Viramäki päineen välissä. Kakkospallo jää tuonne 16 nurkille. Ohasim lähtee kokeilemaan ja taitaa osua. Ottaako vielä tolpasta tuo kimmokkeen? Hyvä laukaus vaikeasta asennosta Jusei Ohasilta. Se jää nähtäväksi seuraavassa. Kikutsin pallo tulee sinne etualueelle. Hyvin on Huhtala välissä. Pääsee myöskin päineen väliin ja pallo käy ylärimassa. Ja lopputuloksena kolmas kulma. Kikutsi. Pallo tällä kertaa tuonne taka-alueelle. Eerola Päinen ensimmäisenä välissä. Kakkosjälle pallo jää pyörimään ja menee lopulta sisään. Oskar Piilaja on tässä kakkospallossa terävimmin mukana ja tasoittaa tämän pelin. Ottelun 20. peliminuuttia. Kotijoukkue saa tasoituksen tästä kolmannesta kulmapotkusta. Oskar Piilaja. Ja sitten vie tästä pidemmän kohden tästä kolmannesta kamppailusta. Dalsami pallo etualueelle tulee. Huhtala siellä päin ensimmäisenä välissä. Palupallo Dahlströmille. Uutta keskitystä sen boksin sisään. Hyvännäköinen pallo onkin. Kakkospallo jää elämään. Huomila ahtaassa tilassa. Hyvät harhautukset lopulta siellä on. Niklas Haataja tätä laukaasta blokkaamassa. Kakkospallo jää pelattavaksi vielä sinne. Ja Kasper Viramäki lyö tämän pelin lukemiin 1-2. Ei tullut 0-0 tästä pelistä. Vieraat intoutuvat tässä tekemään maaleja oikein urakalla. Viramäki, kuten tuosta nähdään, pääsee tälläämään. Kikuchi on vasemman jalan keskitys sinne boksin sisään. Piilajaa tavoitellen, mutta siinä taitaa olla Viramäki ensimmäisenä välissä. Eerolalta hyvä laukaus ja loistava on myös. Vaikka kaukaa lähtee, niin vihainen on tuo Eerolan laukaus ja hyvä on myöskin Honka-Halilan torjunta. Kiirettä meinaa nyt Vatanabella pitää ja lopulta syöttö on sitten vaikea näköinen. Pesa Riisto ylhäällä. Ylönen oikeassa laidassa hakee keskitystä boksiin. Matteus nyt tukee sitten Piiraisen kanssa tämän tilanteen heikosti. Hyppönen pääsee vielä kakkospalloon ja nostaa maalia kohti, mutta epäonnekseen nostaa yli. Ihan sanalla sanoen kyllä nyt surkeaa puolustamista. Kauden toista voittoa metsästä Empöön ja on siinä vielä toistaiseksi kiinni. Vatanabe nyt on kyllä heikko jatko sitten häneltä ja tästä pääsee vieraat karkuun. Mitä keksii tästä Hyppönen? Hyvin jallittaa ja tekee kyllä uskomattoman hienon maalin. Oho, Aapo Hyppönen lukemat 1-3 ja varmuuden vuoksi vielä rimaa kautta sisään. Matteus liukuu ja pam! Aapo Hyppönen, tai viiden linjan, kuinka sitä nyt haluaakaan. Kuinka sitä haluaakaan kutsua? Ei ainakaan tuon hyökkäyksen perusteella vielä suoraan helpotusta tuonut, sillä MP tulee toiseen suuntaan. Hyvänäköinen pallo taka-alueelle. Hyppönen lyö tämän pelin 4-1 ja hattu temppu valmis. Eihän tätä miestä pysäytä tänään mikään Aapo Hyppönen. Tämän illan kolmas maali. Sattuu nyt näitä erikoisia ratkaisuja pallon kanssa. Menetys tulee. Tuleeko tästä sitten viides osuma? Hyvä laukaus lähtee sieltä vasemmalla jalalla. Jälleen kerran jää sinne vieraiden puolustuksen jalkoihin Hyppönen. Pääseekö tästä tekemään vielä neljättä osumaa? Tykkyläinen kaataa siinä Hyppösen ja nyt tulee lappu. Minkä värinen? Keltainen se on. Tykkyläinen ei ole yhtään samaa mieltä tästä, mutta se ei asiaa muuta. Tykkyläiselle kortti. Pistavasta paikasta vapaan potkusmiton siellä pitkin pituuttaa nykytyyliin. Ylen lähtee hakemaan suoraa laukausta. Pysykö kentän puolella? Ei pysy. Ei pysy. Avustavan lippu pystyssä ja kolmas kulma. Keskittää Viitaniemi. Nyt on vähän huolimatonta pelaamista. Häneltä pallo suoraan Huovilalle. Hyvän näköinen laukaus. Hyvä haku sinne takanurkkaa kohti, mutta Huovilan epäonneksi. Smith.
Suun ja aikaisia lähtee hyvään liikkeeseen. Todella näppärä suoritus nyt häneltä. Tuleeko tästä sitten pilkku kyllä vain? Sen verran koputellaan sinne Smithin jaloille. Hyvä suoritus kyllä nyt Tere Smithiltä. Mutta katsotaan mitä keksii Smith tästä. Onko hallilla vastassa Smithiltä sijoitus, mutta ehkä se kertoo sitten tämä pilkku tämän lauantai-päivän Annin joensuulaisten osalta. 1-4 luvut säilyvät taululla, mutta täytyy edelleenkin sanoa kyllä sitä, että vaikka Jippu ei tänään ole juuri, katsotaan tämä tilanne nyt vielä ensi kuitenkin, sinne pelataan palloa boksin sisään ja nyt sitten Smith onnistuu siinä maalin teossa. Pilkulta ei pallo mennyt verkkoon, mutta 2-4 osuma tulee sitten toisella tavalla. Hän siellä nyt Smith samalla harmittelee edelleenkin tuota missattua pilkkua nyt kun tuon 2-4 osuman tekijä juoksee keskiympyrään kasvojaan pidelleen. Vaikka kolmanteen maaliin pistetään häntä annostuslapeliin. Forsman sinne tätä erikoistilannetta antamaan. Tulee sinne etualueelle. Kakkospallo 16 taakse. Viitaniemi laukoo ja laukaus menee selkeästi ohi. Joko riittää Juusolalle sitten tämä. Käsi nousuun pystyy ja vieraiden penkki. Vieraiden penkki aloittaa omat juhlansa. 2-4 loppulukemat. 1-4. MP tärkeät 3 pistettä mukaan bussiin.